Shine bright like a diamond. So shine. Eli tämä teliin kuvattelette tämmöisen joulukalenterin luku 3 videon, joka on Get Ready With Me. Ja joo. Eikö mä tähän videoon? Elikkä ekana mä suihkun jälkeen heti levitän tollaista rasvaa mun iholle, koska mulla on tosi kuiva iho. Sitten mä laitan tommoista Victoria's Secretin rasvaa mun naamalle ja joo, mä lauloin vähän tossa. Koska, no joo. Ja toi on oikeesti niveän rasvaa, mutta mä olin laittanut sitä tohon Victoria's Secretin purkkiin. Sitten mä vaan levitän sen rasvan. Sitten mä rupean vaan meikkaamaan. Sitten on aika vaihtaa asu. Ja tadaa, mä vaihdoin tommoset reikäfarkut ja tommoseen niin kivan paidan. Mut kattokaa mun hiuksia. Enhän mä vihinkään voi lähteä näillä hiuksilla, joten ranskaletit vaan päälle. Elikkä toivottavasti sä pidit tästä videosta. Ja joo, tää oli tämmönen aika lyhyt video. Mutta toivottavasti siis pidit. Ja kiitos 33 tilaajasta. Vai onkohan niitä jo 34? Mut kiitos silti. Ja mä toivoisin, että ennen joulua mulle tulisi 40 tilaajaa. Ja joo, mut se olisi moi moi!